Moikka moi, Pevo tässä. Haluan tänään näyttää, miten PowerPointissa pystyt laittamaan kuvan tekstin sisään. Eli niin, että sinulla on teksti ja kuva on itse asiassa se, mikä värittää tekstiä. Tämä efekti on parempi näyttää kuin selittää. Tässä on siis, miltä efekti tulee näyttämään. Tässä on teksti, johon olen käyttänyt efekti, eli huomaamme, miten tuo kuvio menee täällä tekstin sisällä. Tämä mahdollistaa jopa monet edistyneet kikat niin kuin sen, että voin animoida tätä juttua kirjain kerrallani, vaikkapa siirtymäanimaation kuten Morph-avulla. Lähdetään kuitenkin katsomaan, miten tämä efekti nyt on käytännössä tehty. Aloitetaan sillä, että otetaan tähän uusi tyhjä dia. Tähän tyhjään diaan sijoitan ensin taustalle kuvan, mitä haluan tekstin kanssa käyttää. Tämä voidaan hakea mistä tahansa lähteessä, vaikkapa stokkikuvista tai omalta tietokoneeltasi löytyvistä kuvista. Kuvalla ei tarkasti ole merkitystä, mistä se tulee. Esimerkiksi tässä poimin yhden valmista stokkikuvista, mitä Microsoft tarjoaa PowerPointtiin. Sijoita kuva taustalle. Tämän jälkeen lisäämme tähän manuaalisesti tekstikentän päälle. Suuntaan Insert eli lisää välilehdelle ja etsin tältä Textbox eli tekstilaatikko kohdan. Ja piirrän sillä tänne tekstilaatikon haluamaani kohtaan ja kirjoitan sinne haluamani tekstin. Jotta efekti näyttäisi mahdollisimman hyvältä, valitsen totta kai hyvän näköisen fontin tälle tekstille sekä sitten suurennan fonttia mahdollisimman paljon. Tämä efekti toimii parhaiten ISO-kokoisen tekstin kanssa. Toki se periaatteessa toimii pienemmissäkin, mutta efektiä ei näe juuri, mikäli tekstikenttä ei ole riittävän iso. Kas näin. Teksti on määritetty sopivan näköiseksi. Voin vielä sijoitella sen paikalleen. Sijoittele teksti tähän kuvan päälle paikalleen sillä tavalla, että mietit sen, minkä kohdan kuvasta haluaisit näkymän tässä. Eli nyt esimerkiksi päätän, että haluaisin tästä alhaalta tämän osan, silloin sijoittaisin tekstin tähän, jolloin otamme tuosta kuvasta tavallaan sen osan, mitä tämä teksti peittää. Eli peitä tällä tekstillä se osa kuvasta, minkä haluat tuonne tekstin sisälle. Tässä voisin ottaa tuosta suhteellisen keskeltä kohdan. Seuraavana tapahtuu jotain mielenkiintoista. Valitsen ensin kuvan tuolla taustalla, painan sitten Shift-napin pohjaan ja napsautan tekstiä. Huomio, että tämä täytyy tehdä tässä järjestyksessä. Ensin kuva taustalta, sitten teksti. Tämän jälkeen avaa ylhäältä muodon muotoilu Shape Format -välilehti. Ja etsit täältä Merge Shapes eli yhdistä muodot. Tämän avulla voimme nyt yhdistää tuon taustalla olevan muodon ja tuon tekstin. Jos siirrät hiiren kursoria vaihtoehdon päältä toiselle, näet, mitä nämä tekevät. Union ei sovi tarkoituksiimme. Combine voi sopia. Tässä Combineissa ottaisin tuon tekstin irti tuolta kuvasta. Tosin tämän saa aikaan aika helposti laittamalla vaan tekstin tuohon päälle muutenkin. Mutta nyt saisin aikaan efektin, missä kuvan takana oleva väri paljastuisi. Esimerkiksi jos kuvan takana on jokin toinen kuvio. Fragment on mielenkiintoisempi, samaten Intersect. Viimeisen vaihtoehto eli Subtract ei ole meille nyt relevantti. Tässä ensimmäisessä esimerkissä käytän Intersect-vaihtoehtoa. Ja näin tämä teksti on oma nätti tekstinsä tällaisella tyylikkäällä efektillä. Huomio, että teksti on nyt muuttunut kuvaobjektiksi, eli en voi muuttaa tätä tekstiä tai kirjoittaa tänne uutta sisältöä. Mutta näemme kuitenkin tuolla taustalla tuon efektin. Nyt teksti on kuitenkin myös yksi objekti, jolloin en voi helposti jakaa tätä palasiin, kuten aikaisemmin. Peruutetaan hieman taaksepäin. Palaan kumoamisella takaisin tähän tilanteeseen. Mikäli haluan ottaa tuon tekstin niin, että voisin erikseen muokata jokaista osaa tässä tekstissä, voimme valita Shape Formatista tuon Merge Shapesin ja sitten valita Fragment. Kun tämä Fragment valitaan, tuot kuva ja teksti hajotetaan useisiin irtonaisiin kappaleisiin. Tämä ei näytä ensin kauhean hienolta, mutta meidän pitää hoksata tässä, mitä tehdä. Napsautan tyhjää aluetta, että mitään ei ole valittuna, ja sitten napsautan tätä itse kuvaa ja painan deleteä poistaakseni sen. Ja huomaan, että tuo kuvahan oli itse asiassa erillinen objekti. Ja niin on itse asiassa muutkin elementit täällä, kuten vaikkapa nämä reijät näiden kirjainten sisällä, mitkä pystyy nyt raahailla täältä paikoista pois eliminoidakseni ne. Mutta jokainen kirjain on nyt oma objektinsa ja sitä voidaan siirtää vapaasti. Totta kai jos lähden siirtelemään näitä isosti, saattaa se sotkea tätä efektiä, koska tuo kuva tuolla taustalla tietysti edelleenkin hengailee. Monesti saattaa olla järkevää siirtää kaikkia yhdessä, mutta pystyn tehdä tällä nyt erilaisia efektejä. Yksi siisti juttu, mitä tällä voi nyt tehdä, on se, että kun olen sijoitellut tämä kirjaimet tietyllä tavalla, voin luoda duplikaatin tästä diasta ja sijoitella seuraavassa diassa ne eri tavalla, ja sitten käyttää morph-animaatiota, tehdäkseni tästä hauskan näköisen. Jos teemme tästä duplikaatin, jos näin,
Tässä jälkimmäisessä suurennan ja uudelleen sijoittelen näitä kirjaimia hieman vängemmällä tavalla. Suurennetaan J:n pistettäkin vähän sen, kas näin. Ja laitetaan viimeinenkin objekti paikalle. Ja tehdään vielä pari taktista suurennosta tänne. Nyt tähän diaan valitsen Transitions, eli siirtymät välilehdeltä Morph-animaation. Ja saamme animaation, missä tämä teksti muuttaa kirjaimellisesti muotoaan. Tällaista kikkailua toki ei ole pakko tehdä, kun olet tekstisi muuttanut, olet saanut siitä jo tyylikkään näköisen muutenkin. Mutta Intersectillä saamme tämän myös hakattua tällä tavalla irtonaisiksi objekteiksi, mitä kaikkia voi muokata erikseen ja tehdä niillä myös hauskoja juttuja. Mutta tässä tämä perusperiaate. Ainoa mitä siis tarvitset on kuva tuonne taustalle, mistä tahansa lähteestä, ja siihen päälle teksti, jonka voit insertistä lisätä. Varmista, että teksti on suurella fontilla. Sitten valitse ensin kuva, sitten teksti. Siirry Shape Format muotoilu välilehdelle, etsi Merge Shapes, ja valitse sieltä jokin sopiva vaihtoehto, joka on yleensä Intersect tai Fragment. Ja näin sinulla on tyylikkäämpi tekstielementti omalla taustallaan. Sillä selvä. Voit siis ottaa minkä tahansa kuvan, laittaa sen taustalle ja käyttää sitten Merge-toimintoa yhdistääksesi sen tekstiobjektiin. Tässä on hyvä huomata, että tämä ei näyttäisi toimivan PowerPointin vakiotekstilaatikoissa, jolla sun pitää piirtää se tekstilaatikko käsin tätä efektiä varten, eikä käyttää esimerkiksi olemassa olevaa otsikkoa tähän. Tämmöinen kuitenkin on erittäin helppo tehdä mille tahansa tekstilaatikolle, minkä näin piirrät. Ja lisäksi sillä saadaan tehtyä todella tyylikkään näköistä jälkeä aikaan. Myös irrottelemalla nämä tekstin palaset omiksi objekteiksi pystyy tehdä kaiken näköistä luovaa, ja sillä tavalla pystyy tarvittaa sitten sijoittelemaan näitä kirjaimia täysin vapaasti minne haluaa. Toivottavasti tästä vinkistä oli hyötyä. Mikäli oli, muista käydä tilaamassa kanavani, sillä tavalla saat lisää digiosaamista joka ikiseen päiväsi. Kannattaa myös tykätä tästä videosta, sillä tavalla autat myös kanavani kasvamaan ja olen siitä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, kiitoksia katselusta. Me voi kiittää ja kuittaa.